mä saan 70 tykkäystä, koska siinä on sellaisia kysymyksiä, mitä niin, että ei puoletko niin, parhaimmista päästä, jotka oli hakoja fykästä, niin nekin, niilläkin meni väärin, koska ne kysymykset oli ihan niin hirveä, että niistä ei niinku ymmärtänyt paljon mitään joistakin niistä. Ei ole mitään pikkeimmät paikkaa. Olin mulla aamulla. Mitä se pitää, kun nenä vuotaa? Niin se vuotaa aina, kun joo. Mitä sulla pikkeimmät paikkaa? Ja otti vain olla ei.